musta tulee Suomen suosituin striimejä. No ei nyt ikinä. Ei tuu ikinä. Oho. Ai niin, mistä pystyy sitä sensiä laittaa tässä pelissä? Muistat sä? Tää downloadaa Roblox uudelleen. Mistä mä pystyn downloadaa se pitkä? Mistä mä pystyn laittaa sensitivityy pienemmälle? Hei. Miksi tää peli taas jäi? This game has shut down. Tää yhteys katkesi tästä pelistä. Ja sit se aloittaa taas uusiksi. Miten se on mahdollista? My little pony. Joo, Jere saa kyllä kohta auttaa mulle, miten mä pystyn... Miten mä pystyn striimaan sitä pelkkää niinku browseria? Tai sitä pelkkää yhtä sivua? Ai, ikkuna. Niin, yhtä ikkunaa, kun mä en tiedä. Mun mielestä, mä käytän ite monitoriin, se niinku striimaa kaikkea, mitä tulee tähän näyttöön. Mä oon nähän, kun mä painan vittu peen, se tulee porhupeti esille. Ei, älä jaksa. It's every day, bro, with the Disney Channel flow. Ta-la-la. My ding ding dong. Mä menen eri game mode kautta, kun täällä on. Ai niin, mä voin laittaa, koska tulee copyright. Noni. Mun perkele hidas kolekki. Tää lataa ja lataa vaan. Tuttua. Katona. Tapaa. No niin, nyt mä oon. Kestää. No niin. Nyt on striimi päällä. Joo. Sitten mä oon striimissä, kun mä teen läksyjä. It's a man who's there at cardboard. Okei. Okay. Barack Obama. How's it going, bro? Se on kauhujuttu. Dark Souls. Eikö se ole Dark Souls? Voiko tähän mennä? Paskalla mennä. Sä pääset tähän sisälle. Eikö se täällä selviä? Niin Aarne, kato. En mä tiedä. Hei hei. Mitäs muuta? Tää on sitten hyvis tyyppi. Mitä se pitää tuota asetta kädessä? What? Eiks tää ole pelottavia? Älä tuu tänne. Oota, missä se on se RPG? Mä otan shotguni. Noniin. Mua vähän ehkä kuumot. Ei, täällä se on! Pää. Kuka huuta? Mene pois! Ei, mä en oo tehny mitään suuntaan. Ah, se nyt yrittää totata. Miksi sä yrittää totata? Niin. Tää on vaan silleen, että... Enkä minä saa olla tässä ihan paikalla. Tuo on vaan silleen. Okei.
Siis mä olin sen takana ja sen niinku tappoi mut tuolla tässä. Mitä täällä? Tuo on silleen. Siksi täällä on mitään muuta tekemistä, kun tuijottaa kahteen suuntaan. Mitä tuolla on katseltavaa? Siellä on se Batman-juttu. Nyt se tuijottaa mua vähän oudosti. Tuotaanko se vaan eteenpäin? Järrystävä jätkä. Mistä tää nainen? Hello. Can you talk? Mitä? Miksi kaikki kattoo yhteen suuntaan ja sitten kattoo mua sen jälkeen? Jos tämä. Sorry. Ei mitään. Ei sun tarvii pyytää anteeksi, jos mä tuun lähelle. Do it. Toi ilma sille. Älä tapa mua. Ota nyt mä voin olla tälle. Hei. Nyt puhut mulle, tai tapahtuu jotain. Hei. Tuu tänne päin. Me sinne. Me vessaan. Mä tiedän, että sulla on kusiaita. Älä peittele sitä. En mä sinne tarkoittanut. Joo. Just sinne. Mene vaan nyt eteenpäin. Ihan normaalisti. Miksi sä koko ajan kävelet taaksepäin? Missä se vessa on? Tuolla. Joo, tänne takaisin. Ja nyt se jäi tohon kiinni sitten. Etä video. Mitä? Oikeesti tästä voisi tehdä jonkun reagointivideon. Tää on uusi Ed Sheeran tyyli. Joo. Se on sairaan hyvä. Tää musiikki taustalla. Mun aivot ei jaksa katsoa näitä. Hei! Hei! Tervetuloa taas. Tervetuloa Nigeriaan. Ainakin pari viime kerralla seikkailtiin pankissa. Ja sen jälkeen meille etsittiin hei! Pankin johtaja. Hei! Tervetuloa taas. Hei! Ja tervetuloa taas. Hei! Mikä tämä aloitus on? Prison osa 22. Päällä viemäristössä mennään. Miekaltani on nyt kylmä ja terve. Ympärit kasaan se ei pelaa joka pelkää. Tänä yönä mä kiipen sun selkään. Väitiks mä olevan muka joku tsekkonen? No! No et oo säkään. Mä en pelaa enää koskaan. Roposen peli. Vielä Roposenkin piti tehdä joku elämänpelibiisi. Hyvin vittu. Säkään. Elämän tippeli. Meillä on mimmeille tilaa, aletaan pelaa.